Hirvee. Hampaaton läski on maistamassa täällä uutuutta. Gifu tuima karkkipussi. Täällä on useampia eri makuja. Joten jospa sieltä yritettäisiin kaikkia löytää. Otetaan sieltä kouralla noita loisille. Täällä oudosti noita värillisiä karamelleja. Vähän. Ja katsotaanpas nyt. Täällä on tämä tuommoinen on jo. Tuommoinen. Värilliset. Toi on oranssi. Tuossa on punainen. Eikö täällä vihreätä ole ollenkaan? Se vielä puupuu. Mitä ihmettä? Oli siellä yksi vihreä. Oli se toinenkin. No niin. Aloitetaanpa tästä. Tämä on lyhyt hippurilaku. Tämä on kyllä kova. Saada tälle mitään keinoa. No, kyllä se vähän. Ei tässä kyllä ainakaan hippuri maistu. Tämä ehkä tämmöistä salaminakkilakua enemmänkin. No, kyllä tätä nyt syö enemmän kuin selkäänsä ottaa. Tämä minun suorittaa kyllä, kun niin salaminakin ystävä ole. Tämä on kyllä taas pitkään myklytellä. Tämä seuraavana on sisun lakupala. Tämäkin taas kovaa. Ja kummankoinen juuri karkeista säärämälleistä osaa pehmeitä tehdä. Se on vähän semmoinen mintin maku. No ei kyllä tämäkään silleen mitenkään hirmio erikoinen. Jotenkin oli vähän saippuavainen maku tässä. Ei kyllä kuin kaksi. Nyt on kaksi ensimmäistä ollut vähän
vähän tommosia pettymyksiä. No, ripas pois eteen. Koko päivää mene tuossa. Ja sitten täällä olisi suoli ja salminakki. Tämä on pehmeämpi. Tämä on kyllä hyvin suolinen kyllä. Tämäkään oikein on hyvää. Hyvin tämmönen tunkkainen maku tässä. No, minä otinkin noin kolme ekaa tuota, tämä luuli, että pahimpia ovat. Nyt mennään noihin hetelmäisempiin. Otetaanpa täältä. Silli, appelsiini, salaminakki. Tuo tulee hyvin appelsiinimaku. Ja tulee muuten vähän siljakin. Joo. Tämä hyvin pieni tuommoinen potku. No, se on kasvaa tämmöinen mukava pehmonen. No, tästä tulee tämmöinen mukava kihelmöinti tuonne. Kitalakeen. Ei tämä mitenkään semmoista tulista ole, että kyllä tätä pystyy ihan vauvasuukin syödä. No, tämä on huomattavasti parempi kuin noin aikaisemmat. Ja sitten täällä seuraavana olisi vatelma salaminakki. Kyllä sitä niin vatelman makua tulee. Mutta aika hyvin tuommoinen teennäinen, teollinen vatelman maku. Tuo äskeinen karkki oli huomattavasti parempi. Kyllä tätä ihan syödä pystyy. Sitten viimeisimpänä täällä on kirpiä omena. Vihreän omenan maku sieltä tulee. Ei mitenkään erityisen kirpiä ole. Olisi saanut olla kyllä huomattavasti enemmän kirpsakkuutta. Mutta ihan silleen hyvän makuinen tämä on. Noin, siinä oli kaikki maistettu. No, arvosanaksi tälle nyt. No, 2,5/5, että niin siinä oli muutama ihan ok, ja sitten muut oli vähän semmoisia, ei minun maku. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin otetaan pieni Jussi limonade. Oi. Tekipäs se. Hyp. Noin, olkaahan ihmisiksi. Se on morjes.